No huomenta. Onko se vappu tänne? Taittaahan se olla. Vapu uotta. Otakkehan mikrofoni on tuolla huonosti yllättää. Siirretäänkö tuo? Olisiko se nyt? Nyt se olisi. Ei niin oikein hyvä vapu uotta. Aamu on pakkasta, on 4 astetta. Ihan vappunen keli. Ja minnekäs mä tuossa perrutin nytkin pusikko. Pusikko Mersun perrut. Nää on vielä testiajua ajana tällä 211 tässä. Johan tuo yksi päivä kyseli emäntä, että joko se olisi niinku Mersu kunnossa. Minä että vielä pitää vähän testiajuja. Oho, minä tällä nyt rummuuttana menemään löydetäänkö me jostain. Minä nollasin. No 300 kilometriä on jo hurnuuttana. Toimina oikein tääteläisesti. Joo, sehän olisi vapu uotto. Kai se työpäivä on se nähtävästi. Tuo pitäisi tuo dimankki ottaa kyllä pois, vaan en ole uskaltana ottaa. Suon nuhteet. Niin, huomennahan se on vappapää. Mutta sitten tuossa keskiviikkonahan se on töissä vaan käytävä sitten. Joo, reaktiotangot Mersuun vaihtelin niin tuossa. Mikäs ilta se oli? Oliko se jo toissa vai sitä edellinen ilta? Tai olihan se 2 illan tai 2. Yksi ilta ja yksi aamu meni siinä, kun piti jo luovuttaa, kun rupesi hermo kärryämään. Siitä on vilimit tuloillaan. Tulisiko se tänään vai tulisiko se huomenna? En osaa vielä sanoa. Jäsenille se muuten on näkyvillä jo. Että jos jäsenyysjutut kiinnostaa, niin kannattaahan sitä kokeilla ainakin. Pitää yrittää aina välillä muistaa mainostaa. YouTube sanoo aina, että jotka mainostaa jäsenyyksiä, niin niitä jäseniä suottaa jopa olla. No onhan mulla 2 siellä ja 2 on melkein tänä mainostaa. Ehkä se on tosi puhetta. No nyt on kyllä ne väljet oli ne nivelet, että tänne reaktiotangon ne pallonivelet piät. No niihin kun ei niitä palloja pysty vaihtamaan, se pitää koko tango vaihtaa. Pappatunturin tanko. Niin ne tuli vaihdeltua. Se oli toinen kerta, kun ne vaihdettiin tähän. Huoltokirjoit, jossa vähän kahtelin, niin toisen puolen tanko oli vaihdettu. Mitä siitä tullut? 8 vuotta. Eli aika pitkä pätkä sillä mänkuutin. Ja toinen oliko siitä nyt? Nohan sitten 3 vai 4 vuotta. Eli oiskohan toinen ollut se halavin versio, mitä maailmasta löytyy, ja toinen sitten vähän parempi. Niin saattoi olla. Ja Mersulla on nyt ajeltu meillä ollessa niin aika lailla tasaan 300 000 kilometriä. Että ihan pitkä pätkä yhdellä pirssillä on menty. Olipas siinä Mersussa valoja paljon. Tullaanko sitä 9 vuotta tänä syksynä? Niin sitä taittaa tulla, kun tämä Mersu hommattiin sille. Aato ehtiminenhän sille oli ja Mersua sitten emännälle rupesi ehdottelemaan. Niin eihän se innostunut ollenkaan, että ehkä nyt Mersua perhana osteta.
näet, no ajettahan koeajut Mersulla perhana ies, niin no kyllähän se sitten loppujen lopuksi tähän ihastui niin paljon, että tällä on ajeltu sitten pitkät pätkät. Tai minä hirveästi tällä on ajanutkaan. Roovahan tällä on sumuuttana ympäri Suomen maan ja eikö liekkäänä ulkomailla asti. Että paljon on kilometriä se nähdä. En tiedä. Loppujen lopuksi hyvä aato on. Siellähän joku jo taas kommenteissa tässä kirjoitellakin, että tiepäs joskus Vilimi, että katsellaan vähän mitä kaikkea on Mersuun mennyt näissä kilometrissä. Se pitäisi kyllä tehdä. Löysin sen huoltokirjan nimittäin. Kaikki minä sinne on merkana aika pitkälti mitä tälle on tehty. Taisinhan minä joskus sitä lueskellakin, mutta jollain Vilimillä jo vuosi pari sitten, mutta siihenhän on tullut lisää sivuja kyllä paljon. iPhoneilla kuvaa nyt pitkästä aikaa. No etukameralla, että kuvaa saattaa vähän olla heikonlaista, mutta löysin tuommoisen magneettitelineen, mikä pannaan tuonne pannaan. Tukee aina arvostelua minun pannaan, kun minä joka väliin sanon, että pannaan, niin se on meidän vanhojen miesten tyyli puhua, että aina pannaan. Muuta ennen panna, niin pannaan näillä Vilimillä pannaan sitten menemään. Niin mites mä olin sanomassa? Niin löysin tuommoisen magneettitelineen puhelimelle tuohon Ritilän väliin, tuo tuuletus Ritilän väliin survastaan tuommoinen läpykkä ja on pysynyt jo koko matkan, nimittäin ensitesti sillekin. Puhelimen ostokin olisi vähän niinku ajankohtainen tässä. Ruppaa akku jo vähän heikko olemaan. No 3 vuotta, kun se jo tämä puhelin on kerenä on. Joko sitä niin paljon tullut? Suottaa se olla perä. Joo, vapuusta niin ei se oikein ennen kummonen juhla. Olihan se ennen silloin, kun serpenttiinit kaalassa öristiin tulla menemään, mutta eihän tuo ennen tunnu missään sekään juhla. Päivä muiden joukossa, vapaa päivä. Sehän se on pian asia. Eli tuskin tulloo mitään ihmeitä tehty. En tiedä, jos internetyhteydet nyt olisi jonkunlaiset, niin voisi sitä jotain live-pätkää kokeilla tehdä tuossa kotosalla. Mutta katsotaan sitä sitten. No sen Streamlabsin latasin puhelimme, mutta siihen pitäisi ehkä vähän perehtyä vielä. Jos Mr. Etätyömies katot, ja kyllähän sinä katot, niin perkele kun pitäisi jarruttaa. Niin. Jonkun tutoriaalin voisit kyllä tekaista sitä Streamlabsin käytöstä. Tai viskata vaikka mulle sähköpostiin semmoinen, näin, oletko aina käyttänyt Streamlabsia väärin? 10 vinkkiä tyhmälle pojalle. Niin voitais kopaasta sitäkin. Joo. Nyt on vähän tämä YouTube-homma ollut sillä niinku kahtelupuolella tässä, niin ei nyt oikein oo hyvinkään monen tubettaja mitä kanavia on tilana ja yleensä seurana, niin niin. Vähälle kahtomiselle on jäänyt. Videoita sieltä tieltä. No pari tupeilta jätä on mitkä videot tulloo kaikki kyllä aina katsottua. Nimenomaan Mr. Etätyömies ja Lars Tuuppi, niin ne ei tulloo aina katsottua niinku
heti sillä melkein kun ne tuli. Muita sitten yritän katsella niinku mitenkä kerkiä ja muistan ja jaksin. Mutta en oo hylänä kettä, jos en kommenttia aina ole laitellutkaan, mutta joten niin tuntuu, että aika on nyt vähän niinku kortilla tässä. Että on Mersuin kanssa puljattu ja jalisreenit pyörii ja kaikenlaista. Tuntuu, että ei päivät riitä. Onko mulla poliisit perässä vai mikä mulla on perässä? Perkele pitäis nyt olla, joko minä on rikollisilla teillä tässä kun saakeli, mulla on naastarenkkaat. Tossa. Se on ollut Mersu. Naastikkaat on vielä alla. Pitäis vaihella renkaatti. Renkaatti tähän kyllä, joo. Taas vaan 2 tuossa olla vähän huonompi. Se on melkein niinku joka toinen kesä pitää aina 2 ostoa. Nyt se tuossa ois se sen aika. No kyllä niillä ehkä hetken vielä ajia, mutta tahtoo mesee olla vähän se takaisin ja enemmän napostella. Sitten joutuu ne eteen heittämään ja taakse aina uudet sitten parin vuoden välille ostaa. Ja on tällä ajettu halvimmilla no ei nyt millä pinnatuilla, mutta mitkähän lennytti ollut radaarit on tainnut olla muutaman vuoden alla. Talvirenkkassa hyvät renkkaat, mutta tai niin sanotut merkkirenkkaat. No kesärenkkana on mennyt kyllä aina edukkaammat. Kun en tiedä, onko sinne järkeä tonnin sarjoja lyö, kun kulluvat yhtä lailla kun nämä halavat. Katoppas 211 Mersu vastaan, tuli perhana tää vie. – 635 pyörähti mittarin Mersussa. No niin, kilometriin, niin kyllähän tämä ihan hyvä aatu vielä on. Yksi vika tässä, tai semmonen, mitä pitäisi vähän selvitellä, niin. Vähän niinku täristää jollain kierrosalueella. Se on niinku kiihotusvaiheessa, ruppaa niinku jo täristämään ennen aikoja. Niin. Että onko kartta, niin tukilaakerit tai ne rättinivelet, vai mikähän liian vaihtokunnossa. Kun tuskinpa niihinkään on ikinä nyvitty, kun no mistäpä tietty. Ei ainakaan tässä 300 000 kilometrin aikana oo tehty mitään niillä. Eikä monelle muullekaan asialle. Niin, pitää se käsijarru kanssa laitella kuntoon. Löytyi Kötkylän korjaamolta, niin perhana hyllystä löytyi aika pitkälle osat siihen. Asennussarjat ja ne siätöjutut ja ne saatanan linkut, mitkä männöö jummiin, niin nekin uudet löytyi. No joskus ne ostin, mutta ne sitten jää vaihtamatta. Taittaa nyt se hetki olla, että ne on laitettava paikalle. Ja kenkien kuntoa en muista, silloin 2 vuotta sittenhän minä niitä aavoin viimeisiä. Vaihostahan nyt on varmaan se 4-5 vuotta, että otin varuilta kengätti kuitenkin niitä. Jos tarvii vaihella. Ja sitten illalla kahtelin, niin
takajarupalaatti ruppes aika. No ei ne vielä ilmoittele, että ois, mutta jos viksu ois, niin nyt vaihtais ehkä samalla nekki. Kun ne on kanssa vaihdettu silloin 4 tai 5 vuotta sitten. Ehkä. Kun ei nyt muista. Yllällä pitäisi kyllä kaikki olla, mutta suottaa niitä kirjanpitovirheitä tulla. Mullekin. Mullehan niitä vasta tullutkin. Huoltokirja oli katteessa silloin jonkun aikaa. Parikin öljynvaihtokertoo taas mä en hutiin. Mutta onneksi tämä YouTubeetin on, niin minä saan tieltä ongittua sinne huoltokirjan merkinnät sitten, että milloinka on mitä tuosta tehnyt. Niin, ja toissa iltanahan minä vaihdoin tähän öljytti niinku ihan huviksi. Tai nyt huvikseen, kun olhan noin jo perkele 20 000 on ajettu öljylle. Oon koittana pittesin 10 000-15 000 vaihtovälinen. Vähän lipsahti. Niin jalisrenin jälkeen niin pihan pärrätin ja tempasin konepeli aakin ja vaihon öljyt pihan muualla siinä nuipua. Nekin on nyt vaihdettu. Oon minä nyt mersuhommia tässä harrastellut. Oikeastaan on jotain niin hirmu hyvää viilis ollut niitä mersuhommia. Korjailuja tai huoltoja tehdään, mutta mikään liian nyt oikein omituista. Vahti on päässyt nyt. Ainut, että rahaa pussillehän tuo aika hupaa on tuo aaton korjaaminen. No ne jarrut minä nyt vielä laittelen ja sen leemahakko ja sitten pistetään. Sitten on budjetti kyllä jo. Budjetti on siinä. Budua, ei oo budua ennen sitten. Perkele pitäis tuossa Mersun kello nollata. Saisinkohan viikonloppuna nollattua. Tai oikein se aika. Kun tässä ei tunnetusti sitä saa jäjettyä mistään kohdasta. Ja tuossa joku sillä huuttaa, että sehän on helppo sijaittaa. Mutta kun se ei oo helppo sijaittaa. Ratin nappivalikosta et löyä kelloa, ei oo. Ei varmasti oo. On 10 vuotta ehtineen ja 300 000 on jo mennyt siinä aikaa kilometriä. Ja tuolta saatana ration takaa sitä ei löydy. Tai sitä löytyy Timee kohta, mutta sinnepä valikkoon et pääse. Eli se vaatis varmaan jonkun navigointilevykkeen tuonne kituussiin tai jotain muuta. Ei sitä sua sijajettyä, ei. Joo, no sitähän kohta ollut lanssa, no ei kotona, kun siis töissä ja. Eipä siinä, kun oikein hyvää vappua kaikille ja olkoon ihan immeisiksi. En tiedä, jos makkarois paistais. Siinä kai te vappuriehat melkein on. Ei me minnekään vappumarssille lähetä marssimaan. Jos marssi patuuka yöstä, se söis sitä. Siinähän sitä ois marssi. Sun is shine. Tulevaisuus häkässä silmä niitä näkölähtee. Joo, eiku hyvät vaput ja palaat tähän asiaan. Eiku hei.